You're ready for interview. Sieltä saatte täyden materiaali. Can you wait A little bit. Michael? Can we talk a bit later? Yeah, of course. Go visit Toni. Domi. 4 autoa katolleen sen yhden kisan aikana vai? Okei. Niin se on jo menemisen meininki. Kuulostaa ihan Pasin radalta. Joo. Vähemmän mä oon ollut katolla. Niin, joo. Se on joo. Tietysti tiedät mihin vertailee, mutta Saarisena Frozen Ring tuo Lappiin joka vuosi autourheilun kovimmat nimet pohjoisen haastaviin olosuhteisiin. Ja minä kävin jututtamassa heitä. Tässä jaksossa vieraana paljon maailmallakin driftin kisoja ajaneet Juha Rintanen ja Pasi Koliseva. Tämä on Leiska Lapissa. tervetuloa Leiska Lapissa videosarja, haastattelusarja pariin. Mun nimeni on Arto Leiska-Leenanen. Mulla on tänään täällä 2 vierasta, Juha Rintanen, Pasi Koliseva. Tervetuloa. Kiitos. Meille annettiin semmonen slogani tähän jaksoon, kun papat muistelee. Juha oli vähän silleen, että ei näin, mutta sit kun mulle kerrottiin, mä oon ihan sinut sen kanssa, mä täytän kohta 50, mutta Tomi sanoi, että niin meillä tulee nämä Young Gunsit, niin sit kun on Immermanis, Baumanis ja Rode, niin ehkä meidän on vaan hyväksyttävä tää meidän roolimme. Sillä aikaa. Kaikki varmaan ainakin tuntee Juhan, niin aloitetaan vähän Pasista. Pasi on varmaan niin kuin driftingin nimissä järjestettyä tapahtumia ajanut jo aikaisemmin kuin Juha. Onko pahasti väärässä? 2004 ajoin ensimmäisen näytösluontoisen kilpailun Jyväskylässä. Jyväskylän Suurenjoen yhteydessä. Niin siitä on hetki aikaa. No ei voi pakko myöntää, että papat muistelee. Osio menee ihan hyvin nimeltä, että 22 vuotta sitten. Niin siellä oli näitä tämmöisiä, ennen kuin mun mielestä ruvettiin ajaa kilpaa, niin oli näitä näytöksiä. Joo, puhuttiin kisoista, mutta Juhakin on niihin kisoihin sit jo osallistunut. Missä sitten oli niinku sääntöpolitiikka oli se, että kuka oli paras kaveri sen tapahtuman järjestäjän kanssa, niin yleensä voitti sen kilpailun. Tai ei ollut niinku tuomarointikriteereitä. Koska Juha on ensimmäisen? Muistatko, koska sulla on niinku ensimmäinen drifting-kisa? Ei puhuta Hämeenlinnan kaupunkeja. Ei kovin tarkkaan, mutta on mäkin nyt yli 20 vuotta jo ajanut, että ei sekä kauas heitä siitä. Niin mä sanoin, että 5-6 sä oot ollut Extremen tapahtumissa. Joo, ja siis eihän se silloin mitään kilpailuta vielä ollut, että silloinhan vaan pidettiin hauskaa. Kyllä. Se oli sitä powerslidingia ja mitä kaikkea se nyt oli, mutta hauskaa se oli. Siis sanotaan näin, että muidenkin kuin sen, että fyysisten kipujen puolesta niin olisi kiva siirtyä siihen 20 vuotta sitten tapahtuneeseen aikaan, mutta olihan se semmoista, se oli hauskaa just. Mentiin sinne ja kaikki oli yhtä onhan se nyt edelleenkin driftingissä sitä yhdessä perheessä olemista, mutta olihan se vähän erilaista, että silloin budjetit oli pikkasen erilaisia. No silloin ei ollut mitään budjettia. Niin, mutta kaikki meni silloinkin. Vararenkaat oli takarontissa ja tunkit ja tultiin ajamalla. Sä vedit käyttöautoon, laitettiin renkaat takaronkkiin, ajettiin vaikka Alastarolle ja siellä ajettiin päivä tai 2 sitten renkaat alle ja ajettiin vielä poiskin sieltä. Niin, korjattiin autoa sen verran, että se toimii, että pääsi takas kotiin. Kyllä. Mentiin vähän, mutta se oli sitä aikaa. Halvempaa. Sä olit Pasi silloin 2004, niin sulla oli se DX, eikö niin? Joo. Ja sehän auto on edelleen olemassa. On. Se ei sulla ole, mutta ei, jos se on todennäköisesti Kallion Mikolla nykyään. Joo. Mutta se oli hurja laite. Mä muistan silloin, kun itsekin oli vielä nuorempi, niin se oli, kun siitä jossain kohdassa rupesi tulee ja tuli iskaritolpat läpi konepellistä ja se oli vähän tosi erilainen raju siihen aikaan. Se oli todella raju siihen aikaan. Siis, niin eikö siinä ollut GT Corollaa niin käytännössä GT Corollan kaikki? koneahdettuna, joo. Joo, ja se, että niinku kun Hiasen taka-akselit ja minkä? Hiasen taka-akselit. Niin se on Hiasen, joo. Hiluksin vaihdelaatikko. Siinä oli se, ei ostettu Weissfabin katalogista ja Samsonasta ja Wintersia. Ei ollut, joo. Ja sit niinku, sitä kun miettii, että
siihen aikaan se ei sulle ollut homma eikä mikään tulla sitä Ahveniston iso lenkkiä, missä nyt ajetaan tulevana kesänä Mastersia. Niin se, että sit joskus, ei tässä nyt montaa vuotta oltu taaksepäin, kun on ihmetelty ja hämmästelty sitä, että kuinka haastava se on se mutka. Mä sille aina miettinyt, että no kyllähän se nyt on yli 20 vuotta sitten jo tehty noilla. Joo, kyllähän se moni niin tulee pitkälle sen ensimmäisen, mutta sit alkoi tulee siistiä, kun se ruvettiin uskaltaa linkkaa niin sitä alastaan sinne ylämäkeen. Niin joo, ja lähtee takaisin tonne. No, kyydityksiäkin siihen, niin se oli kyllä niin kyyditettävillä jo aika monen elämys kanssa. Vaikka se oli itsellekin kierroksella. Joo, ja sulla oli omat elämykset. Joskus kun meni vähän turhan rajusti se lenkki, kun sekin otti yhden auton siihen. Mä onnistuin oman osumani tekemään. Ei ollut vaisväpejä silloin. Ei ollut vaisväpejä, joo, ja mulla ei ollut käsiä, niin mä vedin siihen pääsuoralle tullessa ja siihen seinään mun yhden auton. Mutta se oli 2 viikkoa vanha auto jo niin kuin autoliikkeestä ostettu, johon se oli aikakin. Niin, no. Missä vaiheessa te perustitte NS-yhteisen tiimin? Olisiko se ollut 12? 12 varmaan. Niin. Se oli siellä low-brainillä. Joo, ekan kerran mä rupesin All Starsia ajaa, niin sitten ruvettiin miettimään sitä kuljetuskalustoa vähän, että tehdään yhdessä. Joo. Ja edittiin se puoliperävaunuja. Joo. 12 se oli jo. Näin mäkin lähtisin laskemaan, että silloin 10 vuotta rupesi Suomessa sitten 11 vuosi. Mä olisin kanssa sanonut, että 11-12 se on ollut. Sen mä muistan, kun 13 mulla tuli silloin se mestaruus ja se oli jo toinen vuosi, kun sillä rekalla oltiin sun liikenteessä. Kato, muistathan sä olet hirveän huolissaan. Kyllä mä jonkun vuosiluvun muistan. Menestysvuodet muistaa, liian vähän niitä menestysvuodet. Just se, että liian vähän niitä. Muista, koska mä oon syntynyt ja sitten kun tuli All Starsin mestaruus. No mutta se oli tasavuosi. Se oli tasa 10 silloin. Eiks näin? No näin se. Ei puhuta enempää, mutta 3. vuotta on syntynyt, et ei arvatkaan mikään, että onko se sitten 63 vai mikä se on, mutta ei ihan. Mutta joo. Kyllä. Sehän siinä on hauskinta, että puhuttiin vuodesta 2000, se oli 12. Teille tuli ne kullaväriset autot, teille tuli se low braini. Niin Pasin auton kuosi on se. Ei oo. Eikö? Ei, se on muuttunut lähelle. Se on muuttunut vuonna 15. On, mutta kun kullavärinen se on edelleen. Oh. Ja väri on sama. Joo, väri on sama, mutta grafiikka on Papunen muuttanut vuonna 15. Okei, joo. Ja kuljetuskalusto sulla on sama. Joo, vaunu on sama. Vaunut. Niin on nuppi on vaihtunut. Joo. Mutta eikö sulla jossain vaiheessa ollut itse asiassa niinku sponssinuppeja? Joo, se oli sponssinuppi silloin meidän aikaa. Joo, mäkin muistan näin. Joo. Ja kauas te ajoitte yhdessä sitten? Se periaatteessa 1,5 kautta. Niin varmaan aktiivisesti. All Starsia kierrettiin ja sitten tässä kaikkea muuta me kierrettiin yhdessä. Niin. Sitten sen jälkeen 14 sä lähit jo Jenkkeihin. Niin oli jo. Sitä myös turpasin miettiä, että oliko se sitten heti sen jälkeen sen sun Drift All Stars, kun se nyt oli se nimessä sarja, minkä sä voitit silloin 13. Niin 14 kaudella sä olit jo Amerikassa. Joo, silloin oltiin puoli kautta tai vähän reilu. Päätettiin vaan laittaa autokonttiin eikä mun mitään hajua, kuka sen ottaisi vastaan siellä. Saatiin lisenssin ja ajateltiin, että lähdettiin. Montas vuotta sä sit kaiken kaikkiaan siellä kiersit ennen kuin sä palasit Eurooppaan? Oliko se sitten jossain ennen koronaa? 3 tai 4 vuotta varmaan. Ennen koronaa sä kumminkin tulit jo Eurooppaan. Kyllä. Joo. Herra Jumala, siitäkin on jo 10 vuotta, kun sä olet siellä Jenkeissä. Sitten kerran me oltiin siellä silloin jo, kun oli 3 suomalaista silloin aikoina. Niin, 9. Niin. 2009. Niin. Joo, sen mä muistan, se Hokkanen ja Leinosen kanssa. Joo. Se oli jo ensikokemus siihen. Mä ainakin tykännyt Jenkeistä hirveästi. Niin mä meinasin tässä justiinsa, että kun Jenkeistä sun kanssa puhutaan, niin tuleeko sulle se mieleen? Tai oot sä niinku pyöritellyt sitä edelleen, että sinne takas? No siis, olisi se mahdollista varmaan kyllä, mutta mä tiedän nyt mitä se vaatii. Ja semmoisella budjetilla, millä mä oon ollut siellä silloin, niin en enää ikinä lähtisi. Koska ei sinne kerkeä keskittyä ajamiseen eikä mihinkään. Mulla meni täystyö siihen, että sai vehkeet kuntoon ja mitä ne pystynyt tekemään, kun ei oikein tullut rahaa mistään. Ja sitten oot yli puoli vuotta pois, niin
et saa palkkaa mistään ja sitten sun pitää kuitenkin elää siellä ja maksaa vuokraa ja hotellia. Ja, Niin, se oli, ja sitten siellä on niin hirveän rankka. pitkät matkat, mitä pitää siirtyä. Sitä Juu. moni tajuukaan, että No juu, matkat on pitkiä, mutta se oli tavallaan osa sitä kokemusta. Yksi vuosi, eka vuosi kun oltiin siellä, niin mehän tehtiin silleen, että mä ostin sitten vetoauton, semmoisen Silverado. joo, mä Ja muistan. sitten siihen semmonen vähän niin kuin puoliperävaunu, Joo. kaksiakselinen pitkä, mihin mahtuu auto ja sinne jäi vielä joku 5-6 metriä tilaa, ne on aika pitkiä siellä. Joo. Niin me aika paljon tehtiin sitä, että me punkattiin siellä, vaikka se mikä asuntovaunu ollutkaan, niin me tavallaan niin kuin mentiin paikasta toiseen ja keksittiin sieltä aina sitten paikka, missä voidaan vaikka korjaa vähän autoa tai oltiin leirintäalueella ja se oli semmoista kiertolaiselämää yksi vuosi. Mut siisti, sille näki Siistiä paljon kokemuksia. Joo, Joo, näki ja paljon paikkoja. niin näet jotain muutakin kuin sitä Joo. kansikuvaa niin kuin siltä maailman menosta. No mites se Pasilla sitten? Mites sun niin kuin siellä, te olette puolitoista vuotta yhdessä, lähdit sä siinä vaiheessa sit jo pois Euroopasta? Mä kävin ajaa vielä jotain kilpailuja Latviassa ja Virossa ja Ruotsissa, mutta en sit lähtenyt enää. Mä en ajanut mitään sarjaa enää Niin se oli ihan kokonaista. yksittäisiä. Et ihan joo. yksittäisiä kilpailuja siellä täällä tuolla. Joo. Ja sit, mitenköhän se sitten meni? 19 vuonna sit ajoin ensimmäisen sarjan Suomessa. Niin sä olit Radalle Radalle.comin sarjan. Niin se Joo. on Radalle.comin Pro-sarja, mitä sä ajoit. Joo. Se oli sitä aikaa, kun oli taas sarjan perään sinne ja tänne ja tonne. Ja Kyllä. sieltähän sä sait jonkun muista menestystäkin. Joo, Olit sarjan. Kaukonen sen taisi silloin voittaa ja mä olin toisena sitten. Joo. Ilvonen kolmantena. Sitten 19 vuoden jälkeen sulla oli eikö sulla ollut hetki taukoa? Joo. Ei. Vielä silloin 19 vuoden jälkeen. Sitten ajettiin vielä jotain yksittäisiä kilpailuja. Venetsia driftingi 22 vuonna. Joo. Kaattepili 22 vuonna. Ja sitten tuli 2 vuoden tauko. Miten sä silloin teit? Töitä? Vai? Mä tein auton, rakensin uudestaan ja sitten mä ostin sen oman rekan siihen vihdoin ja viimein. Joo. Ja nyt, Kärryssä vissiin on vähän paranteluja kanssa, mitä on. Joo, kärryä on tehty kanssa aika paljon. Että. no mitäs siihen autoon sitten, kun sä teit sen uudestaan? Muuttuiko se hirveästi juttu? Se oli kumminkin sit, niin siis se, nimenomaan se, että mikä se oli silloin ennen? Mennään nyt sitten taas vähän takaspäin. Että mitä siellä oli silloin No siis ensimmäisessä evoluutiossa? Ei siinä silleen muuttunut ihan kauheasti siinä päivityksessä, mutta turvakaaret mä leikkasin siitä pois ja kardanitunneliin ja takalattiat ja etuaisat ja tein ne kaikki niinku uudestaan ja sit mä sain vihdoin viimein se rattiakselin ja kuskin penkin silleen, ettei ollut pää turvakaarissa kiinni. Niin, että sinne Et sai niinku kunnollisen ajoasennon. Niin, semmosia niinku viimeistelyjä niin sanotusti siihen, että niin, niin kuin konevaihelaatikko peräsysteemi joo, pysyy ennallaan. ne pysy kaikki samana, että moottorin ohjain päivitty ja johtosarjat päivitty, mutta Joo. muuten niinku perustekniikka ihan sama. Jitseta sukuna sullakin. Joo, 1,5 jitsata. Joo, näin mä. Mikä aski sulla siellä perässä? Siinä on se Tex Racingin Niitä on, nelivaihteinen H-kaavio. NASCAR-sukuna. Ja sitten taka-akseli? BMW 210. Niin, eli tommosen, joo. E34 M5. Joo. Okay. No on se semmonen sekasikio, mutta se on siihen aikaan rakennettu, kun Se oli vielä vapaampaa. Niin, se oli vapaampaa rakentaminen. silloin sai niinku. Mites siellä on kääntösysteemit sit toteutettu? Siellä on niinku E36 etuakseli täydellisenä Weisswapin osilla. Niin. No mä just sitä mietin, että on se... Olka-akselit ja tolpat on E36 ja tolpan paikat on koriin vaan muutettu sitten, että se vastaa E36 paikkoja. Eihän siinä ekana ollut Weisswapia silloin. Ei, ne oli silloin kaikki itse Mäkin silloin tehty. ajoin Joo. siellä Riikassa kerran. Niin Silloin se ei oli- ollut se. Kyläseppä kääntyvyyttä tehty vai? Joo. Ne oli kaikki itse, kaikki kääntöosat tehty itse. Tukivarret ja olka-akselit. Niin siis se on siihen aikaan ollut tämmönen niinku, no se on ollut se 2010-luvun alkupuolen autoja, että tehdään mistä tehdään ja kehitellään loput ja
nythän se on silleen, niin kuin sanotaan, että Juhan nykyinen auto, tommonen GR, niin sä vaan klikkaat niin kauan kuin on limittiin, niin sä saat sinne kaiken valmiina. Ei ole muuta kuin Tai vaikka valmiin kiinni. auto. Niin, no joo, ja sit kun on vielä paremmin lyöntiin, niin klikkaa vaan se sopiva tehtaan, missä sä otat sen. Ne. No niin kuin silleen hauska, mutta et periaatteessa on niin kuin Bemarin alustalla oleva Toyota. Kyllä. Joo. Se myös mietin, että mikä se on, mutta alkupää, mitä se toi justiinsa, tulee mieleen kyllä nämä Skydillakit sun muut tälleen. Tehdään kun ei ole, niin keksitään ne jutut. Skydillakki oli ensimmäinen kilpa-auto, mitä mä kävin ihan oikeasti katsomassa ja ajattelin, että tämän mä ostan, mutta en ostanut sitä. Ehkä olisi pitänyt ostaa. Joo. Sitten mä ostin Selikan ja tein itse siitä sitten. Joo. No, mutta pitkään silloin menty. Nyt sä kävit viimeiset 2 vuotta ajoit Espanjassa. Vuoden. Eikö vuoden? Vuoden. Ja Viime kauden ajoin jo Espanjassa koko sarjan 6 osakilpailua. Ja nyt kun me tässä nauhoitetaan, niin jos sun toive olisi toteutunut, niin sä et ois siinä soffalla. Näin on. Sä olisit ajamassa Kyllä. Espanjassa. Mut kaikki valmistelut tehtiin, että oltaisiin lähetty sinne, mutta sinne oli niin paljon hakijoita ja uusia tulokkaita ja sitten siinä pari sarjaa yhdistyi, niin ei päästy sitten ajaa sinne. Miten sun viime kaudella meni sitten? No olisi se paremminkin voinut mennä, mutta uudella autolla niin sanotusti ei yhtään minuuttia edes takana. Että ainoa testi oli ajaa se trailerille ja sitten ajaa 4000 kilsaa Espanjaa ja siellä ulos ja kisaa. Joo. Niin sulla oli aika reilusti arpeettia tuolla Joo. Espanjan mailla. Kyllä. No, se meni nyt sit puihin se sun Espanjan suunnitelma, niin sulla on tälle vuodelle jotain suunnitelmia. Netsi varmaan. Joo. Niin ainakin ensimmäisen... Chicagosta aloitetaan. Niin, ensimmäisen Netsi-osakilpailu on suttu hyväksytty. Mä muistan oman sille kohahdukseni, kun mä olin silloin julkaisemassa, kun Niko ei mulle kertonut etukäteen, että mä haluan sun aidot ilmeet ja ajatukset. Mä sanoin, Pasi! Mä oon mahtavaa. Enkä mä siinä vaiheessa, mä en itse asiassa tiennyt, että sä et ollut saanut Espanjan sarjaa osallistumisoikeutta, mutta nyt tehdään tuossa suunnitelmaa. Joo. No mitäs sit muuta? Netsi on, niitä on 4 osakilpailua. Joo. Pärjäätkö sä niillä? En mä tiedä. Niin onhan tuolla nyt sitten tietysti mahdollisuuksia hakea villikorttia erinäisiin paikkoihin. Suomen... Netsissäkin on kova taso kyllä nyt. Me haettiin viime vuonna niin, 3 kisaa. Niin no viime vuonna oli 3 kisaa. Joo, sä ajoit koko sarjan. Niin. Nämä kuuluu näihin Young Gunsseihin, mitä täälläkin tulee nyt. Tulee Kyllä Latvian kaverit, joo, Immermanis ja Baumanis, niin joo, ne on kovan luokan tekijöitä siellä sarjassa. Ja... Kyllä. Mutta hienoja ratoja oli kyllä niin kuin Virossa ja sitten eka kertaa ajoin siellä Vitskettässäkin. Joo. Onko sä nyt siellä? En ole ajanut sitä. Niin Pikerniemi, se perinteistä rataa on ajanut vaikka kuinka monta. Se oli hieno, mitä monta. mä kuvittelin kaikista videoista. Se oli tosi kiva niin ajaa. Se ei videoista se ei näy, se on niin hankala. Sieltä ei saada niin yhtään semmoista näkemistä, mutta se on varmaan vähän niin kuin Ahveneston suolenkki. Kuskien mielestä moni sanoo, että se on ihan kiva ajaa. Joo. Mutta eihän se kuvassa näytä yhtään miltään, kun sit pitäisi olla niinku miljoona budjetti se on tavallaan kamerahommiin. tosi makea. Nämä on käsittänyt jo se Bitchketle, eli Pikerniekin radan toi se metsäosuus. Joo. Et Ja siellä kuulemma yleensä aika paljon tapahtuu niinku accidenttejäkin, että se on vähän hazardipaikka monelle, mutta voin sanoa, että niin on kyllä se Kulpilohun tai se Viron rata. Mikäs se? Siellähän meni varmaan 4 autoa katolleen sen yhden kisan aikana. Okei. Niin se on jo menemisen meininki. Kuulostaa ihan Pasin radalta. Joo. Vähemmän mä oon ollut katolla. Niin, joo, joo. Se on joo. Tietysti, että mihin vertailee, mutta se, että just, että sä pysyt pyörillä, sitä mä meinasin, että sun rata. Sitten on Ruotsissa, mä en nyt muista, missä se Netsin Ruotsi-kisa on. Tierppi. Se on Tierppi. Millainen rata? Onko mitään Ei käsitystä? mitään haju. Kun mä en muista, että Tierpissä olisi niinku tietoisesti ajettu driftingiin. Ei munkaan mielestä aikaisemmin. Niin, kiihdytysratahan se on, niin. Siellä on hieno kiihdytysstadion ja komea semmonen, mutta toivottavasti ne nyt ei lähde mitään sellaista Formula D-tyylistä drifting-rataa sen kiihdytys. Olisi se tietysti katsomot, mutta kyllähän ne on ihan niinku, ne on sit niinku semmosia taskulämpimiä tekemällä tehtyjä näköisiä juttuja. No, mutta sulla on siis
Tämän tyylinen, että nyt pysytään Suomessa sit, Pasi. Joo, nyt täytyy olla Suomessa. No mikäs tää on? Katsotaan sitten, mitä ensi kaudelle keksitään. Niin, aivan. No Juhalo-kuvio suht selkeä, No joo, Mastersi. Kauhean pitkään sitä odotettiin. Mullakin moni kysyy, että mitä se Rintanen tekee. Sitten mä kysyin, kun sattuneesta syystä tuolla Finjektorilla on arkisi. Kyllä. Ainakin joitain päivää. Mä oon Markolta välillä kysyä siis johtajalta. Mitä se Juha tekee? En minä tiedä. Voisiko se mullekin kertoa? No, kyllä se sitten siinä jossain vaiheessa aukesi, että sinnehän sä oot menossa. Onko ajatus nyt ajaa muuta? No ei hirveästi, että no siis se mikä eniten meillä on ahdistanut nyt on vähän tuo budjetin kerääminen ja nyt Se tehtiin vähän tuntuu. uutta tallia ja muuta, mutta siis se on kivaa hommaa ja autoja on kerätty vähän rakentaa kanssa. Mutta se budjetin kerääminen on mulle ollut aina vähän haastavaa ja se menee omaan päähän ja vaikuttaa vähän kaikkeen. Joo. Ja joka vuosi sen kanssa taistellaan ja tää on tämmöistä. Niin mä en ollut aina ihan varma, että ajetaanko vai ei, mutta sitten päätin, että kyllä me sen verran saadaan tukijoita, että päästään ajamaan ja sarjamaksu on maksettu ja kaikki on hoidettu. Joo. No sulla on tietysti positiivinen puoli se, että sulla on molemmat autot. No toisessa nyt moottorissa ehkä pikku kolo, mutta niinku silleen niinku... Kasanpäin menossa. Niin, kasanpäin menossa, mutta ei tarvitse tehdä niinku tyhjästä. Joo, ei Et sulla on kaksi ja niinku silleen toimivaa, että laittaa vaan toimivan moottorin ja lähtee ajamaan noin niinku karrikoidusti. GR2 on ollut niinku toimintakunnossa koko ajan nyt talven aikana, että sehän kävi siellä matkamessulla, kun Niko vei sen sinne. Ja Juu, kävi. siinä ei tavallaan ole mitään tekemistä, että sitten tuo Ahvenistolla meni tosiaan se J100 täysin halki. Ja meidän kyyrityspäivillä sitten kauden viimeinen eventti. Se oli kyllä aika synkkä viikonloppu, kun miettii, että mitä kaikkea muutakin hajosi siinä viikonloppuna. Oli tuolla Nivalassa oli kisat ja Ai niin, se oli siellä, mä olin siellä jo selata. Niin, se oli samana viikonloppu, kyllä. Siellä meni kans moottoreet sit silleen, niin kuin, että riitti ja piisas. Niin koko kauden kaikki kestänyt ja sitten viimeinen viikonloppu kaikilla, kun ajetaan. Jopa niin 3 vai 4 moottoria ihan täysin promuksi. Siellä meni, no siis Kaukosen moottori hajosi siellä, Keskikorven moottori hajosi siellä. Peltolan, tai siis Black Smokella yleensä, niin niillä taas hajosi 2 moottoria, olisiko hajonnut. Ainakin, ennen kisaa jo vaihdettiin 1 moottori siellä mun mielestä, mutta oli se niinku, mut kauden loppuunhan ne pitää ajaa ja ajetaan laitteet, ajetaan viat ulos. No joo. Meillä oli viime kaudella varamoottori. Voi sanoa, nyt tällä kaudella meillä ei ole varamoottoria, että nyt pitäisi sitten pysyä. No, mutta sulla on 2 autoa. On 2 autoa. Toisi ei paljon lohduta, jos toinen auto on jossain Euroopassa menossa ja siitä hajoaa joku, niin sulla on Chicago Drifti on myös kalenterissa. On joo. Ollaan Chicago. Mä oon sen verran vanha ja huono muistinen, mutta pikkasen niin kyllä mä mun mielestä puhun, että se siellä. Ainakin Chicago on ylimääräinen Mastersin ulkopuolelta, mutta en ole muuhun vielä lupautunut. Katsotaan nyt. Mulla on semmoinen pieni haju, en tiedä yhtään, mutta jotenkin mä luulen, että kun tuolla Hämeenlinnan Ahvenistolla ajetaan driftingin SM Proon finaali, niin siellä saattaa olla villikorttia hakijoiden listalla muu Juharin. Mulla on semmoinen kutina, että sohvalla istuu 2 kaveria, jotka hakee sinne villikorttiin. Eihän se varmaan vielä se haku auennutkaan. Mutta mä näkisin teidät siellä. Se voi olla. Täytyy tulla koittaa, saako 3. sulkaa hattuun. Aika hyvin on mennyt nämä 2 edellistä. Niin sä oot molemmat Joo. voittanut, kun on SM nyt uudella. Johtuuko nyt siitä, että on itse suunnittelema rata? Että Niin, mutta sitä ei ole ajettu sun suunnittelemaan. Mut sitä ei usko, ole ajettu sun suunnittelemaan. merkitystä. Se radan lopetushan, sun suunnitelmahan ajetaan nyt Mastersissa. Kyllä. Ja ajettiin FDS. Sä et ole ajanut sillä profiililla. Niin voisi olettaa. Niin, siis eihän sekään varmaan vielä. Et sitä me reenattiin tuossa silloin siinä meidän kyyrityspäivillä. Nyt pääsi niinku kunnolla syöttää ja on se niinku, mun mielestä se on makeampi mennä siitä ylitte. Se oli ilmeisesti vähän noin niin kuin kaiken maailman logistisien suunnitelmien mukaan, niin se on helpompi toteuttaa se kisan pyörittäminen, kun autot tulee siihen takaisinpäin. En mä sanoisi noinkaan. Se ehkä pidetään sitä 10 sekuntia, jos sä meet sieltä pitemmän kautta.
Ei se mun mielestä pidennä juuri yhtään, koska Se on ilmeisesti sitten taas se seuraava auton valmistautuminen, kun se seuraava auto voi tehdä sit siinä tavallaan ylityksen kohdalla olevalla alueella se burniksen ja mennä valmiiksi siihen viivalle. Mutta sitten taas toisaalta, kyllähän nyt tunnetusti ollaan nähty, kun tuomareja menee niin kauan, että siellä ehtii vaikka asfaltin vaihtaa. Tähän on jo suunnitelmat ja eikä se ole meidän asia, miten ne hoidetaan, mutta pääasia, että se mennään luultavasti sillain päin. Ja mä en usko, että se hidastaa yhtään, se pyörii tosi se näkee, ja miten se menee SM:ssä, eihän sitäkään vielä löyty lukkoon. Me en tiedä, ketkä on tuomareita, ja eikä paljon oikein mitään muutakaan tiedetä. Osakilpailujen sijainti ja päivämäärät tiedetään. Siinä taitaa tällä hetkellä olla niin kuin. Mutta no mitäs teillä nyt tulee? Tuleeko jotain semmoista, mistä te olisitte halunnut vielä mainita? Tämä nyt oli vähän tämmöinen nopea pyyhkäisy, mutta hyvinhän te muistitte vanhoja. No joo, ei mennä liian syvällisiin. Niin. Ei liian vaikeita. Niin, ei liian vaikeita mutta se on siinä pintapuolisia, mutta nämä on semmosia juttuja, mitä moni ei varmaan, siis moni ei ole lajia seurannutkaan, mistä me aloitettiin tämä tarina, kun te olette, no varsinkaan moni ei ollut syntynyt, sanotaan, lähdetään nyt siitä, että jos 04 Pasi on ensimmäisen kerran driftingin kaltaista hommaa ajanut kilpaa kautta näytöstä, niin kyllä mä sanoin, että kovin moni siellä moi vaan, mä tiedän vähän tilastoja näistä mun katseluista, niin voitte kysyä teidän vanhemmilta tai isovanhemmilta, että muistatteko te, millaista maailma oli 2004. Silloin oli väritkin ja ei ole mustavalkoinen. Mutta joo. Joo, ei mitään ihmeellistä. Että mulla tosiaan se tallin rakentaminen on ollut tänä talvena niin kuin yksi iso juttu. Vuoden vaihteessa vasta hommasin. Se rupeaa näyttää aika hyvältä. Tylsä värinen mun mielestä, mutta se on sun värinen. Se on musta. Mustahan on tyylikäs. Niin joo, niin mutta kauan siihen meni. Täällä on nämä taustat. Ei mennyt kuin se yli 20 vuotta, että sai hommattua oman tallin. Oli se aika karsa. Siitä on tullut aika paljon kritiikkiä. Ei mulla ollut vaihtoehtoa. Eihän meissä ollut mitään, eikä mulla ollut rahkeita hommaa itse mitään omaa. Joo. Nyt mä päätin vaan, että mun on tehty sen verran töitä, että nyt on pakko, että mun on pakko hommaa joku paikka, että se en tiedä, koska se menee alta se meidän vanha lato ja sitten ei sinne voi tehdä mitään siistiä, koska se on vuokrapaikka ja se on rakennettu joskus 20-luvulla varmaan, niin ei ole mitään järkeä. Se on hyvä se sun paikka. Niin kuin mä silloin sulle kysyin, onko se tässä osoitteessa, onko se tää? Siis se on mun kaveri omisti sen ennen. Mä oon tehnyt radioa silloin Suomi-popilta Jirin kanssa. Niin mä näin siis, sulla oli siinä matalamman hallin ovessa oli semmoinen autokoulun vanhoa tarroa. Mä hetkinen, tuo Jirin tarroa. Jirillä oli noita tarroja. Sitten mä rupesin katsoa vähän sitä videoa enemmän ja mä rupesin pyörittämään, mä piti kaivaa sit Parolan kartasta. Sitten mä katsoin Street Views ulkokuvia. On tää hallissa. Mä laitan sulle viestiä, että onko se toi osoite ja onko se Jiri? Sitten sä mistä sä tiedät? Mä oon kumman. Mä oon molemmat, mutta joo. On siis käynyt siellä hallissa silloin, kun se oli hänen niitä koulutuskeskuksena, missä sulla on nyt varasto kautta hitsauskoppi. Kyllä. Se on aika paljon muuttunut siitä, mitä se oli. Siellä on aika paljon tehty. Ja Perttu suunnitteli vähän grafiikkaakin myös siihen, että se ei jää pelkästään mustaksi myös. Se on hyvä. Mä pitää Pertulta oikein kirkkaat värejä. No, mä saan ensi viikolla Kuutseta Vinylsiota tehnyt kaikki. Tekin loppuviikosta ja alkuviikosta, niin mä pääsen sitten asentelemaan ensi viikolla luultavasti, niin saadaan vähän ulkonäköäkin siihen. Ei maltatakaan odottaa. Ja sitten sanotaan näin, että kun tää tulee ulos, niin se ensi viikko on saattanut jo mennä, kun ei ihan tarkkaan tiedä. Se voi olla joo. Mutta nyt on ajankohta joku 11. päivä, ehkä 3. kun me tätä kuvaillaan. 12. Jotain. Maaliskuu jo. Nollassa lämpötila. Kalduhotellia. Mitäs tykkäätte tästä paikasta? Älä tuoksuu vielä ihan uuden. No tää on marraskuussa valmistunut, niin siinä saattaa olla, että... Tää on hieno paikka, kyllä. On kyllä ihan uskomattoman siisti paikka. Ja tos kun tulee sitten tästä muuta juttua, niin kun tulee fiilistelyvideo tuolta saunojen puolelta ja sun muualta, ja sit itse asiassa osa näistä haastatteluhommista, niin me ollaan katsottu tuolta hotelli Paras Viitti ja kuvataan sieltä muutama haastattelu, niin sanotaan näin, että on puitteet. Hei kiitoksia jätkä tästä hetkestä. Menkää nauttimaan Kalduhotellin palveluista ja Kiitos. Me touhutaan tässä viikonloppuun ja katsotaan miten käydään. Ja olkaa nätistä, eikä satuttako itseään. Yes. Kiitoksia jätkät. Kiitoksia. Tsemppi kauteen. Kiitos. Kauteen.